Hei, hello ja tervetuloa mun uuden videon pariin. Tässä videossa Bob maistelee kaikkia herkkuja. Bob, Tämä herra tässä on. Se näyttää mukavalta. Oli sitten ihan eka herkku, mitä sun syödä. Bobi, oikeesti lopeta, mene pois! Voisin syödä joka päivä. No niin, no mut mä menen nyt hakemaan kaikki näitä herkkuja, niin oh my god. Nyt täältä tippuu tämmönen lamppu tänne maahan, mut mä nostan sen ja sit mä menen hakemaan noi herkut. Okei, eli ekana meillä olisi tää sipsejä. Ja joo, mä veikkaan, että Bob tykkää ihan kaikesta, mitä mä sille tarjoan. Ihana. Okei, Nom. Voi olla super. Tosi Hyvä. paljon. Voisin sitä vaikka joka päivä. Nom. Ihanaa. Okei, eli nyt Bob söi ne ja seuraavaksi otetaan heinää. Bob, ota vaan. Hei, Bob, nyt sä lähdet jonnekin ihan huitsinevadaan. Bob, älä nyt. Ei, mun kannattaa olla ehkä pikkusen varovaisempi sun kanssa, Bob, kun sä karkaat ihan kaikkialle. No niin, mut siirrytään seuraavan pariin, eli omenat. Okei, tässä on nyt omenoita. Siellä on myös kans porkkanoita, koska seuraavaksi tulee porkkanat. Mut nyt ekana voitais ottaa noita omenoita. Eis maistu aika hyvin sulle, Bob. Bob, voisitko mennä vähän sitä kameraa nyt pois? Ei, nyt se kamera. Ei, Bob. Niin, mut seuraavana ois porkkanat. Mun lemppareita. Ihanaa. Oi, porkkanat. Nekin taisi olla ihan sun lemppareita. Niin, seuraavaksi Bob saa maistaa jäätelöä. Mitäs toi maistaa? Ei tää niinku tuu mitään ihmettä, mutta silti maistuu jääuelle. Nom. Aika kylmää. Okei, sekin näytti maistavan Bobille. Tää video on nyt tässä ja toivottavasti tykkäsitte, mutta heippa!